Hi everyone, in this video you're going to learn some Finnish words and expressions that toddlers use or that people who are around toddlers use. Each word comes with a simple example sentence. Maito. Haluut sä maitoa? Haluut sä maitoa? Haluut sä maitoa? Leluja. Tule katsomaan näitä leluja. Tule katsomaan näitä leluja. Tule katsomaan näitä leluja. Pallo. Heitä pallo mulle. Heitä pallo mulle. Heitä pallo mulle. Auto. Mitä auto sanoo? Mitä auto sanoo? Mitä auto sanoo? Nukke. Sulla on ihana nukke. Sulla on ihana nukke. Sulla on ihana nukke. Nalle. Onks tää sun nalle? Onks tää sun nalle? Onks tää sun nalle? Pupu. Pupulla on pitkät korvat. Pupulla on pitkät korvat. Pupulla on pitkät korvat. Potta. Mennään potalle. Mennään potalle. Mennään potalle. Kakka. Kakattaako? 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 Pissa. Pissattaako? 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 Anna. Anna se mulle. Anna se mulle. Anna se mulle. Auta. Anna mä autan sua. Anna mä autan sua. Anna mä autan sua. Ei. Ei, mä en haluu. Ei, mä en haluu. Ei, mä en haluu. Joo. Joo, mennään. Joo, mennään. Joo, mennään. Tutti. Missä tutti on? Missä tutti on? Missä tutti on? Tuttipullo. Tuttipullossa on lämmintä maitoa. Tuttipullossa on lämmintä maitoa. Tuttipullossa on lämmintä maitoa. Keinu. Mennään keinumaan. Mennään keinumaan. Mennään keinumaan. Pipi. Tuliko pipi? Tuliko pipi? Tuliko pipi? Hali. Anna iso hali. Anna iso hali. Anna iso hali. Vaippa. Vaihdetaan vaippa. Vaihdetaan vaippa. Vaihdetaan vaippa.